myöskin sellainen kiistelty aika. Jotkut sanovat olevansa erityisesti jouluihmisiä ja monella tavalla sitten tunnelvoimat sen joulun mukana. Ei kai siinä nyt itsessään mitään pahaa ole. Me emme tiedä, niin kuin tuossa Katriinakin mainitsi, me emme tiedä Jeesuksen syntymästä kovinkaan paljon muuta kuin se, mitä Raamattu kertoo, mutta lähinnä ajankohdasta. Ehkä se kuvaa parhaiten, kun sanotaan, että paimenet olivat kedolla. Ja tuohon aikaan erityisesti ei paimennettu ihan keskellä talvea. Ja nyt siellä sen sijaan kyllä on. Tänäkin hetkellä on lammaslaumoja, koska ilmasto on muuttunut myöskin Israelin maassa. Ja voi olla näin, että Jeesuksen syntymähetki ajoittuu joskus sinne joko myöhäissyksyyn tai varhaiskevääseen. Se on täysin mahdollista. Mutta minä en usko ollenkaan, että hän itse tai meidän isämme, Jumalamme, pahastuu siitä, että me haluamme muistaa myöskin hänen syntymäänsä. Mutta se, että siinä kaikessa ollaan sitten menty ylitse, niin se on varmaan Jumalan silmissäkin tänä päivänä hyvin murheellinen asia. Ja todella se, että maallinen ja tällainen jumalallinen sekoitetaan, sellainen sekoitus on Jumalan silmissä kaikkein pahinta. Ja sehän nyt ei liity pelkästään jouluun, vaan se liittyy valitettavasti myöskin kristikunnankin elämään ja valitettavan paljon tämä nykyinen modernismi, joka on tunkeutunut kristin uskon keskelle ja sinne ytimeen ja sinne, missä me olemme tottuneet kuulemaan veren evankeliumia, niin tänä päivänä emme sitä juurikaan enää kuule. Ja ollaan vaihdettu julistaminen ja kaikki sellaiseen, minä käytän siitä semmoista sanontaa, että lirum larum. Siis en tarkoita sitä, etteikö yhteiskunnallinen, sosiaalinen ja elämänopillinen puhekin voi olla hyvää. Mutta sen paikka ei suinkaan ole saarnastuoli. Siellä meidän tulee julistaa veren evankeliumia, jollei kolkataan purppurainen pyhä veri tule siellä esiin, niin turhaan julistamme. Sieluja ei voi pelastua muutoin kuin sovituksen ja Kristuksen veren kautta. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja siellä kirjeen alussa, hän mainitsee, sitten kuin Jumala muinoin ja monesti ja monella tapaa oli puhunut isille, siis tässä puhutaan nyt Israelin kantaisistä ja niistä isistä, jotka sitten elivät siellä jo kautta historiallisen ajan. Jumala on puhunut isille profeettain kautta. Onhan näinä viimeisinä päivinä. Ajatelkaapa, tämä on 2000 vuotta sitten ylikirjoitettu, puhutaan viimeisistä päivistä. Mutta Jumalan ajoitukset ovat sellaisia, että me emme aina sitä ymmärrä. Näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän myös on maailman luonut, ja joka ollen hänen kirkkautensa säteily, hänen olemuksensa kuva ja kantaen kaikki voimansa sanalla, on toimitettuaan puhdistuksen synneistä istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Voi vaan kuvitella pyhän hengen johdatusta, kuinka selkeästi, yksinkertaisesti ja lyhyesti tässä hebrealaiskirjeen kirjoittaja on tulkinnut, kirjoittanut pyhän hengen johdatuksessa Jeesuksen koko elämänkaaren. Sen merkityksen, minkä Jumala Jeesuksen elämälle, poikansa elämälle antoi. Ensinnäkin hän on tullut ilmoittamaan isään, hän on tullut antamaan meille Jumalan sanan. Jo silloin, kun hän syntyi maan päälle, oli olemassa vanhan liiton kirjoitukset, jotka ovat ihan yhtä pyhää Jumalan sanaa myöskin. Mutta kuitenkin hän on tullut puhumaan meille, hän on pannut, siis hänet itsensä on pantu kaiken perilliseksi. Hän on maailman luoja, niin kuin Katriina hyvin kuvasi tuossa. Hän on jumalallisen kirkkauden säteily, jumalallisen olemuksen kuvaa. Ja myöskin hän kantoi voimansa sanalla kaiken ja toimitti sovituksen, puhdistuksen synneistä. Ja nyt
Apostoli Paavalihan lähti erityisesti siitä, että hänen julistamansa evankeliumi ei ole ihmismielen mukaista, vaan hän haluaa julistaa Jeesusta, Kristusta ja häntä ristiin naulittuna. Ja nyt evankeliumihan ei saisi muuttaa, se tulisi olla tänäkin päivänä juuri sellaista. Ja koska Jeesus on nyt meille sovittaja, hän on Isän Jumalan majesteetin oikealla puolella, mutta hän on myöskin jokaisessa meissä, jotka olemme hänet vastaanottaneet. Ja hän kaipaisi tulla ihmissydämeen. Hän etsii tänäkin päivänä reittiä, väylää sinne ihmissydämeen. Jos olisi sydämet avoinna. Ja Raamattu vielä ihmeellisellä ja ihanalla tavalla lupaa meille, että vaikka ihminen penseänä, vastenmielisenä ja usein vastentahtoisenakin, niin menee kenties Jumalan sanan kuuloon. Pyhä henki voi antaa armon, että sydän avautuu. Ja siksi tänäänkin me voimme täällä, ihan kun olemme kokoontuneet Jeesuksen syntymää muistelemaan ja tätä syntymäjuhlaa viettämään, Jumalan ensisijainen halu olisi, että jokaisen meidän sydämessä olisi Jumalan poika tuoreena. Ettei hän olisi siellä muistona joskus, että hän on vierailut minun sydämessäni, vaan että hän olisi tuoreena, elävänä Jumalana. Hän, joka on näkyväisen ja näkymättömän luoja. Hän, joka on samaa jumaluutta Isän Jumalan kanssa, jonka ihmeelliset voimateot todistivat Isästä. Johanneksen evankeliumiin oli talletettu 10. luku ja 38. Jeesus oikein vetoamalla vetoaa ja sanoo, että jos minä näitä niitä teen, hän tarkoittaa näitä voimallisia tekoja, niin vaikka te ette uskoisikaan minuun, uskokaa minun tekojani, että tulisitte tuntemaan ja ymmärtäisitte Isän olevan minussa ja minun olevan Isässä. Ja sitten hän sanoo tuon niin selkeästi kuin vain voi jakeessa 30, minä ja Isä olemme yhtä. Tuo alkukielen sana on yksi. Englantilaisissa käännöksissä on oikein, we are one. Me olemme yksi. Ja nyt vain tämän vastaanottaminen ja uskominen voi pelastaa ihmissielu. Jeesus profeettana, hyvän tekijänä, parantajana tai jossakin muussa roolissa ei ole ihmissielun pelastus. Jeesus on sitä vain sovittajana. Ja ihmissielu voi pelastua vain ottamalla tuon sovituksen vastaan. Tässä on, voi sanoa, että koko maailman kaikkeuden, sen kurjuuden, surkeuden ja voisi sanoa, että tämmöisen pahuuden lähde, ihmisen välinpitämättömyys ja haluttomuus olla Jumalan ja tulla Jumalan yhteyteen. Täytyy sanoa, että se on sellainen kaikkein pahin katastrofi, mikä voi ihmisten keskellä tapahtua. Ihmiskunta hylkää tai ihmiset suurina joukkoina hylkäävät elävän Jumalan. Jeesus sanoi niin selkeästi edelleen Johanneksen evankeliumin 8. luvun 24. jae, sillä ellette usko minua siksi, joka minä olen, niin te kuolette synteihinne. Hyvin monessa uskonnossa Jeesus esiintyy ja hän on siellä islamissakin, hän on profeetta. Juuri tuossa kuulin erään tarinan siitä Koranin 3. suurasta, jossa Jeesus valmisti siellä, oli valmistanut, tämä on näitä Koranin kirjoituksia, mutta oli valmistanut savesta lintuja ja sitten hänen luokseen oli tultu sanomaan, että sinä teet sapattina työtä, että ei tuommoista saa tehdä sapattina. Ja hän oli sitten puhaltanut ne savilinut, ne oli lähteneet lentoon. Ja se on siellä Koranissa. Hän on eräänlainen profeetta siellä. Mutta hän ei pelasta ketään profeettana.
Hän on kyllä sitä. Mutta hän ei pelasta ketään profeettana. Aion, jos Jumala suo, tänään vielä tuoda esille sen, kuinka Kristuksessa yhdistyy nämä kaikki kolme voideltua henkilöä, jotka Israelin historiassa olivat voideltuja. Ne olivat profeetta, ylipappi ja kuningas. Mutta nyt en puhu siitä. Kristinuskon Jumala tuli ihmiseksi, niin kuin kuulimme täällä jo edellä. Hän oli täydellinen ihminen, vaikka hänessä nimenomaan nähtiin monenlaista rajoittuneisuutta. Se puhui vain siitä, että hän oli ihminen. Hän todella tuli nälkäiseksi, hän tuli väsyneeksi, nukkui siellä Genesaretin järvellä veneessä. Ja sitten niin kuin kuulimme tuossa, että kun hän heräsi, niin yhtäkkiä hän vaan tyynytti myrskyn. Me näemme hänet itkemässä siellä Lasaruksen hauta luolan edessä. Hän itki ihmisenä ollen mukana siinä surussa, jossa Lasaruksen sisarukset ja muut juutalaiset olivat. Mutta sitten Jumalana hän antaa käskyn ja jo mätänemistilassa oleva ihminen kävelee ulos tuolta luolasta. Me näemme hänet Öljymäillä kuolin kamppailussaan ristillä. Ja kun hän viimein huutaa siellä, se on täytetty, niin siinä on ihmiskunnan historian tärkeimmät sanat. Se on täytetty. Myöskin tuossa kuulimme Katriinan puheessa syntiin lankeemuksesta, niin välittömästi sen jälkeen hän Raamatun alkulehdillä Jumala myöskin sitten ilmoittaa tämän pelastussuunnitelmansa. Se oli tosin jo iankaikkisuudesta asti siellä valmiina, että vaimon, joka oli juutalainen neitsyt Maria, vaimon siemen rikki polkee käärmeen sieluvihollisen pään. Ja erityisesti tällainen evankelista profeetaksikin kutsuttu Jesaja Aamoksen poika jo 700 vuotta ennen Jeesuksen maan päälle syntymää. Hän sai selvän ilmoituksen, Jesaja 7:14. Sen tähden Herra itse antaa teille merkin. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel, Jumala meidän kanssa. Myöhemmin hän jatkaa 9. luvun jakeessa 1. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Jakeessa 5 ja 6, sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, jonka hartioilla on Herraus, ja hänen nimensä on ihmeellinen, neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Herraus on oleva suuri ja rauha loppumaton Daavidin valtaistuimella ja hänen vanhuskaudellansa. Ja se perustetaan ja vahvistetaan tuomiolla ja vanhuskaudella, nyt ja iankaikkisesti. Herran Sebaotin kiivaus on sen tekevä. Jumalan valtakunnan koko perustus, se lepää Jeesuksen kohtaamassa tuomiossa sinun ja minun puolestaan. Se lepää myöskin siitä johtuvasta Jumalan vanhuskaudesta. Vanhuskas ja pyhä Jumala hyväksyy meidät vanhuskaiksi sovituksen kautta, veren puhdistuksen kautta. Me tiedämme, niin kuin Katriinakin tuossa viittasi, kuinka tämän ajan uskonnollinen maailma tänä päivänä, kyllä Suomi siihen lukeutuu mukaan ihan täysin, se viettää pääosin vain tällaista kaupallista joulua ja kaupallista juhlaa. Siellähän tämä tällainen harmiton Jeesuslapsi, kyllähän se sopii sinne tunnelmaa luomaan. Ja voi sanoa, että aika viekkaasti uskonnollisuus ja kaupallisuus on osattu yhdistää.
kaupallisuus on hyödyntänyt tätä uskonnollisuutta. No nyt tietysti erilaisia muita tällaisia riittejä ja elementtejä on alkanut tulla. Muun muassa mua on hauskuuttanut tämä tonttuovi, josta nyt sitten puhutaan joka ikisessä uutisessa. Niin kuin ne uutiset on nykyisin sellaisia uusintoja, että kun yhden kuuntelet aamulla radiosta, niin illalla tulee ihan samat uutiset uudelleen. Niin tämä tonttuovi nyt ja kuinka siitä tulee tällainen perinne ja erilaisia asioita, jotka sitten ihan pähkähullulla tavalla vievät ihmisten mielet ja ajatukset jonnekin ihan hukkaan. Minä ajattelin, että se on vanha keksintö. Minunkin Katriina vaimon siskon mies laittaessaan semmoisen vanhan hormin tukkoon, niin hän laittoi sinne vanhaa hormia semmoisen pienen oven, että hänellä on tuollainen tonttuovi ollut kai sitten jo pitkä aikaa. Ja minä ainakin muistan jo vuosia sitten, että tällaisia erilaisia tonttuovia on ollut olemassa. Mutta täytyy sanoa, että jos ihmissydämessäkin ovat vain tonttuovet, niin niistä ei Jeesus sisään käy. Siksi me tarvitsemme sitä, että Jeesus todellisuudessa tulisi sekä meidän elämämme että julistuksen kautta vielä selkeästi ja selvästi ihmiskunnan ja ympäröivien ihmisten tietoisuuteen tavalla tai toisella. Että me voisimme olla viestittämässä hänestä, että hän on pelastaja, hän on vapahtaja. Emme me ketään saa aivan kuin väkisin yrittää uskon tielle, eikä se onnistu. Mutta minä olen vielä uskomassa siihen, että vielä sieluja pelastuu. Tosin olen syvästi murheellinen ollut viime aikoina, että eri puolilla, kun olen paljon vierailut, niin ihmiset kääntyvät täysin maallisiin asioihin. Ne ovat paljon rakkaampia kuin sitten Jumalan sana tai ylipäänsä se, että voisi antaa aikaa elävälle Jumalalle. Me näemme tällaisen uskonnollisen maailman, kyllä sen keskellä varmaan on myöskin niitä ihmisiä, jotka kenties sitten haluaisivat saada jonkinlaisen siunauksenkin elämäänsä ja ehkä monet, kun kalluppeja tehdään, niin saattaisivat haluta jopa taivaaseen. Mutta yksi, mitä he eivät halua tehdä, on parannus ja kääntyminen elävän Jumalan puoleen. Ilman sitä taas ei voi Jumalan lapseuteen tulla. Erityisen ikävää on nähdä, kuinka tällainen yleisuskonnollinen Jumalan palvelus, se mahdollistaa ihan tällaisen, voi sanoa, harmittoman Jumalan kohtaamisen. Se tuulittaa ihmisen uskonnollista tarvetta tyydyttäen väärään rauhaan. Rauha, ei hätää mitään. Syntejään katuvalle ihmiselle siksi Golgatan risti on paljon tärkeämpi kuin Betlehemin seimi. Seimikin tarvittiin. Se tarvittiin, se on ihan totta, hänen täytyi syntyä tänne, tulla ihmiseksi. Se oli välttämättömyys. Mutta voi sanoa, että se käsittämättömän suuri ihmisrakkaus tulee esiin siinä, että tuo maailmankaikkeuden luoja antautui kärsimään luotujensa käsissä. Pilkan ja häväistyksen keskellä. Ja viimein sitten kuolemaan. Voi sanoa halventavasti ristillä. Sinun ja minun puolesta. Se osoittaa todella suurta ihmisrakkautta. Jeesus, niin kuin kuulimme tässä Katriinankin puheenvuorossa, tuli tänne maan päälle hyvin hiljaa ja huomaamatta. Hän oli todellakin syntyperältään hyvin köyhä ja mitätön. Jesaja 53 kertoo siitä hyvin. Ei ollut mitään ulkonaista mahtavuutta eikä vetovoimaa. Ja myöskin hän kärsi ääneti. Hän ei puolustele itseään. Hän ei hyökännyt näitä
häntä vastaan hyökänneitä ja hänet pidättäneitä ihmisiä kohtaan, eikä vastaan. Hän kärsi ilman syytä meidän puolestamme kuin pahan tekijä. Mutta vielä sekin on valtavaa ymmärtää ja käsittää, että kaikki tämä tapahtui suuren Jumalan tahdosta. Suuren Jumalan tahdosta. Hän salli ja halusi näin. Se oli hänen suunnittelemaansa. Ja nyt todellinen rauha, josta paljon puhutaan, joulurauhaa toivotetaan, mutta todellinen rauha voi todella perustua vain hänen kärsimyksensä kautta tulleeseen sovitukseen. Ihminen ei haluaisi välttämättä nöyrtyä sitä vastaanottamaan. Ja sen tähden valitettavasti tänäänkin ihmiskunta sitten vain jatkaa elämänsä erossa Jumalasta. Ei ymmärrä sitä, että Jeesus on meille todellinen Jumalan antama lahja. Hän uhrasi oman elämänsä antaakseen meille elämän. Ristillä kuollessaan hän sovitti, Raamattu sanoo, koko ihmiskunnan synnin. Täytti lain tuomion synnille ja tuo Golgatan kummulla vuotanut pyhä Jeesuksen veri sai kaiken tämän aikaan. Mutta voi kumpa me suomalaisetkin ymmärtäisimme tämän valheellisen julistuksen keskellä, että tuo sovitus ja pelastus ei ole automaatti. Se ei automaattisesti astu kenenkään kohdalla voimaan, vaan jokaisen on tultava yksilöinä ottamaan se vastaan. Johannes 1 ja jae 12 sanotaan, kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimensä. Ja se, että jokaisen on kerran tehtävä itse tämä valinta. Ja kyllä Raamattu osoittaa, että myös jokainen ihminen kerran on vastuussa siitä valinnasta. Kuinka hän on sitten valinnut. Ehkä meille uskoville on lohdullista tietää, niin kuin Raamattu sanoo, että hän on kaikkien ihmisten vapahtaja, ennen kaikkea meidän uskovien. Me tarvitsemme päivittäin meidän Herraamme ja vapahtajaamme. Sama evankeliumi, jonka kautta me tulemme Jumalan lapseuteen, joka pelastaa ja puhdistaa meidät. Sama evankeliumi myöskin vahvistaa ja kasvattaa meitä. Sama arvo kantaa meitä kerran perille. Meidän on säilyttävä uskossamme, kasvattava siinä. Ja nyt tuo armon kasvattava vaikutus, mistä Raamattu puhuu, se perustuu juuri siihen, että vaikka me näemme itsessämme vajavaisuutta, heikkoutta, jopa lankeemusta, hänen verensä kautta meillä on kesto presens muodossa, anteeksi antamus. Kun me haluamme kantaa ja tuoda omat syntimmekin Jumalan eteen. Me haluamme puhdistautua hänen veressään. Emme me saa leikkiä synnillä. Emme me saa leikitellen uskon elämäämme elää ja väärässä mielenlaadussa. Todellinen uskova aina armosta eläessään vihaa itsessään olevaa syntiä. Mutta se siinä juuri onkin, että se vie aina lähemmäksi, mitä huonommaksi joskus itsensä näkee, niin se vie aina lähemmäksi Herraa, kun tietää tuon anteeksi annon ja armon. Ja siksi kaipaa sitä Jeesuksen läheisyyttä, eikä enää luotakaan itseensä, vaan alkaa luottaa entistä enemmän Jeesukseen, joka on syntiemme puolesta kuollut. Voisi sanoa, että minä ainakin sydämestäni toivon, että me voisimme elää todeksi tätä meille hänen antamaa uutta elämää. Ja me voisimme viettää nyt tätäkin jouluaikaa rukouksessa ja hiljaisuudessa.
antaa hänen rakkautensa virrata meihin ja meidän kauttamme myöskin toisiin ihmisiin. Se olisi Jumalan tahto. Ja kyllä meillä Raamatun sanan mukaan on tänäänkin kaikki, mitä me tarvitsemme. Se on hänessä. Olen törmännyt paljon ihmisiin, joiden ulkonaiset puitteet eivät ole kovin häppöiset jotka tietysti tarvitsevat myöskin ihan tällaista taloudellista ja ajallista apua. Mutta olen aina pyrkinyt muistuttamaan sellaisen puutteenkin keskellä, että vaikka ne ulkoiset puitteet voisivat olla kuinka huonot tai vähäiset tahansa, niin Jeesuksen sisäinen tunteminen antaa todellisen rikkauden. Tampereella viime aikoina seurattu, ilmeisesti tekin olette seuranneet, tällaista tätiä, joka häädettiin asunnostaan ja on nyt siellä Koukkuniemessä sitten hyvässä hoidossa hän siellä on, ja minä en tämän tädin asioihin yksityiskohtaisemmin mene, mutta ihmiset olet kokeneet myötätuntoa siinä. Hänellä on omat syynsä ja taloyhtiölläkin on ollut omat syynsä sitten tässä tilanteessa. Ja sitten siellä on myöskin paljon puhuttu miehestä, joka asui kuusen alla 4 viimeistä kuukautta. Ja nyt sitten sai asunnon. Mutta jos ajattelen Jumalan maailmoista, on hieno asia. Ihmiset kyllä ojentivat auttavan käteensä ja olivat sitten tukemassa ja auttamassa, ja tämä on hyvä asia. Jeesus sanoi, että köyhät teillä on aina keskuudessanne. Mutta voi kumpa tällainenkin mies voisi löytää sisäisen rikkauden Kristuksessa. Ja siksi haluan rohkaista meitä täällä, kun me joulua vietämme ja olemme Jumalan edessä, niin pyydetään oikein, että Herra antaisi meille oikeita työkaluja ja välineitä ja sitä taivaallista ja jumalallista rakkautta oikealla tavalla myöskin olla lähimmäistemme tukena ja apuna. Niin, että me voisimme, ei vaan nyt auttaa sitä, ei se köyhyys ei poistu maailmasta, vaikka me teemme kuinka paljon työtä sen eteen. Se ei koskaan poistu. Toki meidän tulee auttaa, ja jos me vain suinkin voimme olla siinä tavalla tai toisella mukana. Mutta tärkeintä on viedä köyhyyden keskelle hänet, joka rikkaaksi tekee. Aamen.